Niin, terve. Ja tuossa sisään hyvää juhannusta. Joo, lähetäs. Ehtimme juhannuskoivuun. Milläs muullakaan sitä nähdään kuin valametilla? Valametilla tietenkin. Siinä voi muuten olla kopissa aika lämmin. Jätetään ilmastointi päälle. Oho. Tätä pitää kääntää. Ei tarvinnut hehkuttaa. Joo, heillahan tuo vähän matkoa tätä tietä, niin eiköhän sieltä löydy pari risuuva. Ilmastointi on päällä. Joo, sauna vastatte kyllä sitten illalla vielä. Ja onko se muuten teidän mielestä vasta vai viihta? Sauna viihta vai sauna vasta? Kumpi teidän mielestä? Sanoo oikeinhan työ. Minä olen vähän sitä mieltä, että kyllä se vasta on. Sauna vasta. Kaipa se ymmärtää molemmilla tavoilla. Pakko on laittaa suopikkaat jalakaan, niin en tykkää noista käärmeistä, jos niitä. En tiedä auttaako ne välttämättä nuo saappaatkaan. Onko täällä koivuja ollenkaan pieni? Tää on joka paikka täällä. Ja pajuva ja pinkajo. Johan meinaa hiosta on joku miisuotto. No onpas ne koivut nyt vähissä. Oksakin olla. Olisikos tuossa? Siinä vähän aikaa. Onkohan täällä käärmeet? Siinähän on yksi hyvä koi.
kaatuu. Ei kaavu. No. Siinä meillä on yksi. Yksi kappale. Toinen kappale jostain. Joo, se on. Heti kun lämpentui, helteet tuli, niin kyllä paarmut löytyi. Mieluummin olisi vaikka myttysiä. Nyt siltä pystyy paremmin suojautumaan, mutta on paarmat, kun ne purroo vaatteistakin palasen pois. No. No on tää nyt yhden koivun löytänyt. Tässä. Tuo ei ole kyllä nätti. Siinä on. Kertooko nuo iso vakaat? Ei tääkään. En mene kyllä täällä montaa tuntia. Tässä ei ole toisella puolella oksia. Onko tuo? Nyt on ne mitään näitä. Paarmanakin. Tän tuosta. Joo, no. Ei oo tää. Tää saadaan oikein paras tähän tuoreempaan kautta. Oi, ettäkö nuo syö. Tää purra. Teepaistakin läpi. Ne on ne mikään suippoparma vaan mitään ne on. Sitten se kirjava siipinen, niin ne on melkein pahempi. Eikö mikään joku päivä puri ensimmäinen parma kantapäästä. Kantapäästä puri, kun siivosi autoa. Siivosi autoa varmaan ensimmäisen kerran. Ikinä tuota korolla. Ei ole tullut hirveästi siivoilti. Joku taisi olla videolla. Huomatakin, että se on vähän sotku. Ei meikäläisillä, kun ei tuo. No on kyllä tietysti mukavampi ajella, jos se on vähän, ei ole ihan törkynen. Auto on vaan. Se riittää, kun pääsee paikasta A paikkaan B. Muuten se on aivan sama. Minkälainen se on. Vähän kuluuko ja toimii. Pihkaan laittama toivut paikalle. Mitä? Ei näy kameraa tuolla kaukana. Kurkiko se on? Miten kurki tänne mehtää? Eikö nyt tuli tuolta pusikosta tähän tielle ja lähti juoksemaan lentoon tuosta. Kyllä se varmaan kurki oli niin
hirmuisen iso siipiväli. Kyllähän tässä kyllä kiitorataa. Joo, heillähän laittamaan koivut paikalle. Siinähän meillä juhannuskoivut. Tää nyt ei oo oikein nätti kyllä. Väärä kuin mikäkin. No. On nyt ainakin koivu. Vähän kokkoa. Juhannuskokkoa. Hyvin paljon.